Kuopion klassillisella lukiolla autojen parkkeeraaminen on osoittautunut yllättävän hankalaksi. Jokavuotiset penkkarit ovat lähestymässä ja tunnelmat ovat korkealla, ainakin Kuopion klassillisen lukion abien keskuudessa. Noo! Mikä? Noo! Mikä? Ja lopuksi vielä Kuopion klassillisen lukion entisen rehtorin Jukka Sormusen virkavapaasta on paljastunut yllättäviä asioita. Tässä turista uutista. Hyvää päivää. Minä olen Jorma Ylä-Jortikkala. Ja minä olen Jark. Kuopion kaupungin uudet parkkisäännöt ovat paljastaneet klassikalaisista aivan uuden piirteen. Klassikalaisten parkkitaidot ovat käsittävät tuon paskaa. No niin, ollaan tässä Laurin kyydissä vähän klassikkaan menossa. Klassikka, uudet parkkisäännöt. Mitä Lauri mieltä, että onko nämä hyvät? No en kyllä oikein tiedä, kun meinaa olla vähän täyttä, mutta... No, mulla vähän on täyttä, mutta meillä on maastoauto. Voi tuu taas siinä. Joo, on täyttä. Katsotaan tälle. Minäpä näytän kameralle, mitenkä täyttä. Niin, oppilaiden asenteet parkkeeraamista kohtaan ovat muuttuneet. Vaikka tyhjiä paikkoja olisikin, auto ajetaan siitä huolimatta jonnekin muualle. Ei tunnu missä. Noniin, lähdetään kouluun. Huonoista asenteista kertoo myös idioottimaisten välien jättäminen sekä itse oppilaiden ylimieliset eleet. Saadaksemme asiasta lisätietoa, lähetimme paikalle uutistoimittajamme Pentti Hirvosen. Ole hyvä, Pentti. No niin, hyvää päivää täältä Kuopion klassilliselta lukiolta. Kuten kuvasta näkyy, niin täällä on menossa tämmöinen nuorten uusi ilmiö, että he eivät yksinkertaisesti tiedä, mitenkä auto parkkeerataan, että tai sitten heitä ei vain kiinnosta. Tässä just yksi isi autolla lukiolaispojuu, niin siellä se rullaa eestakaisin, ei tuosta ole tulossa kesää, että minä olen tässä muutaman päivän tätä touhua tarkkaillut, ja tämän näköistähän se on välillä ne pirulaiset, ne tulee tuolta ja ajaa suoraan tuonne oveen, että sieltä ei kukaan pääse kävelemään. Joskus yrittää tuosta portaita ylös ajaa, eihän siitä rakentu mitään, ja joskus, niin, täällä vähän meinaa joskus tunteetkin välillä kuumenee, kun opettajillakin vähän sen, kun ei kestä katsoa tuota touhua, niin tämmönen tilanne täällä päin Suomea. Pääsimme myös esimerkillisen kuskin kyytiin. Mahduuks mä tähän? Mitenkä kommentoi nyt ei yhtä, voi kun mä miksi parkkeerotte näin huonosti? No ei kiinnosta yhtäkään, nää kiinnosta yhtään osa parkkeerotte täällä ei kiinnosta yhtään. Kiitos. Sitten täällä on vielä lisää. Hei, te näytätte ihan asialliselta kaverilta. Mitenkä kommentoisit tätä huonoa parkkeeraamista? On mitään kommentoitavaa. Miten niin? Eihän nämä... Auto lähellä ovea ja mä pääsen nopeasti kouluun. Nämähän on ihan tuo parkkeeraa. Emme tuossa saa parkkeeraa! Nyt on tilanne päällä. Kuva! Nyt on tilanne päällä. Hei, pojat! Nyt on hirveen. Näin jännittävässä tilanteessa en oo ikinä urallani ollut. Älä lähetä se! Sieltä tulee! Oh!
Eiköhän tämä ole tässä paketissa. Palataan takaisin studioon. Tässä oli Pentti Hirvonen. Kiitos. Tää on ihan perseestä. No niin, ja siellä? Sitten nää. No niin, ja sitten seuraavaan aiheeseen. Kuopion apeilla on alkanut vähitellen lukuloma. Ja minä kävin paikan päälle. No niin, no niin, viimeisiä mietteitä, viimeinen koulupäivä. No kommentti, viimeinen koulupäivä. Ei oo viimeinen koulupäivä. Oh. On tosi hyvä. Iistiä. Ihanaa. Jee. Terve menoa. Tervettä menoa. Tervettä menoa. No helvetin hyvä meni. Helvetin hyvä. Sano jee. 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 Jees. No niin, jee. Viime kalpeella. Homo. Pitkältä tuntuu. Onko hauska? On. On. Kyllä onko. Hyvä. Nolla. Nolla! Mikä? Nolla! Mikä? Hei jäbä. Hei jäbä. Viimeinen koulupäivä. Ei oo viimeinen koulupäivä. Joo. Terve ja heipä hei. Kaikki on niin. Elämeen kaap! Jassu, viimeinen koulupäivä. 365 päivää. Aha. Jee. Kovempaa. Jee. Viimeinen koulupäivä, mikä fiilis? Mikä meitä? Ihan hyvä fiilis. Kaikkin puolin nyt pääsin. Mä lähetsä bilettä? En mä. Et sä En lähe. Viimeinen koulupäivä. Ihana olla täällä, jee! Yeah. Viime koulupäivä. Nolla! Hyvä. Viime koulupäivä. No joo. Nolla. Nolla. Jee! Yeah. Jee! Yeah. Mites on koulu mennyt? Se va plutôt bien, tranquille. No, mitä sä oot tykännyt Suomessa ollut? J'aime beaucoup la Finlande parce que c'est un pays plutôt froid. Et il y a de la neige partout, donc on peut toujours aller faire genre... Faire du... On peut aller jouer du hockey, on peut faire du ski de fond, on peut aller faire du snowboard. On peut à peu près faire tout ce qu'on veut, donc c'est plutôt cool. Ok, kiitoksia haastattelusta. Yksi kysymys olisi, että monen melko meni insi läpi. Joo, sehän meni ykkösellä ihan suoraan. No terve. Mitä mieltä koulusta? No ihan mukava. No ihan hyvä koulu. Hyvä koulu. Hyvä koulu. Onko hyvät WC-tilat? On aivan mahtava. Hyvä. No nää on ihan hauskat. Tuolla on tuo vasen tuolla. Olitko se sinä? En ollut minä. Mitä sä tykkät näistä WC-tilasta? Hyvät vessat. Hyvät vessat. No niin, onko tuo hauska sun mielestä tuo viimeinen tuolla? On erittäin. On erittäin. Olisiko hyvä? Hyvä. Kuka se on? En oikeesti tiedä kuka se. Kuka sen teki? En tiedä. Kuka sen teki? Miksi sä teit? Kuka sen teki? Attention. Kuka menee tunnille. No menee. Mä löysimme täältä alpinistin. Oletko sinä alpinisti? Joo. No kyllä mä kerran ruiskulla oikeastaan sohasin itteeni jalkaan, mutta mä en pysty sitä tässä näyttämään sitä mun reittä. Sellaisena. Kyllä mä ehkä uskotan. Hei, jätkä, oota. Miltä tuntuu, että mä oon seksikkäämpi kuin sä? Kauanko kesti tehdä nää hienot laput tuonne? Älä koske mulle. Mä en tiedä mistään lapuista mitään, että joo, että laitettiin, tai siis joku laittoi semmosen lapun niin sinne, että kyllä. Arvostan siivoja näin. Se on lähinnä apeille omistettu, kun he lähtevät pois. Kyllä, loistavaa. Cut! No jos sä mietit, että mulla on nyt nää uudet hiukset, niin mitä hiustuotetta sä käytät? Ai mä? Niin. En mä käytä hiustuotteita. Kerro meille sun bravuurilajista. Onko se miesten takaa jo? Ei naisten enemmän. Ei ole miesten takaa jo. Naisten takaa jo, mutta et sä voi olla miehen nää naisten takaa jos. Niin, no en mä puhunut hiihosta mitään. Takaa. Niin. Santeri! Santeri oot! Santeri yksi juttu! Santeri yksi juttu! Santeri! Yksi juttu! Yksi juttu! Santeri! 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 Toi vittu. Tossa oli... Jaa, tuo, niin viimeinen, tuo hyvä kysymys. Tahtoisin kiittää kysymyksen laatijaa. Päivähän päättyy Seppo Venäläisen matikan tuntia. Onko Sepolle terveisiä? Terveisiä.
Vaikka niin, kyllä. Eli Seppo on paras ja Matikka. Onko se Iirillä tehdä jotakin? Tossa just oli rankatulla piknikki, syötiin vaan, niin ei tarvitse tuolla käy syömässä mitään kalamurekkeita, niin... Kyllä, excellent. Kuopion klassillisen lukion rehtori Jukka Sormunen on jäänyt hiljattain virkavapaalle. Virallisen syyn mukaan hän jäi täysipainoisesti työskentelemään oman firmansa parissa. Kuitenkin nimettömän vihjeen avulla olemme saaneet tietoomme oikean syyn rehtorimme virkavapaasta. Rehtorimme Jukka Sormunen on ryhtynyt snooker-ammattilaiseksi. 20-second shot clock in operation. Let the shootout begin. Apien viimeisenä päivänä Kuopion klassillisella lukiolla nähtiin aulallinen tanssivi ihmis. Tässä oli tämän päivän turhat uutiset. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää huomenta. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Nyt on saatana. Tää ei haskeluittu ikinä. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. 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 Tämä näyttää varmaan ihan vitun terveellä tämä kysymys.